Yes. Mä en saa yhtään mitään selvää. Miksi mä edes kysyy? Double flash. Joo, tässä on yksi, tossa joku tyyppi. Vittuu, mä osuin. Voitettava. One enemy remaining. Time to jump. Fake teleport. Oh, sick pillu! Got you. I must now classify you as a major threat. You understand? Tää. Takes over. Onks se Guardian, niin se menee midiin? Kuulostaa niin ateltu. Mitä? Ja reissi mies ääni on Atte. Miks sun enää kaikki tässä samassa kohtaa miljoon? Mitä vittu? Vittu kun ruus on nopeampi. No voi vittu nyt kuka? Mennään aika pitkällä toi breachin saatana. Jep, menee ihan vitu pitkällä. Käydään se flashi. Ei, missä se toinen oli? Haista paska. Se on vitu low se chamber. Miinus 136. One enemy remaining. Shutting them down. Every piece of the block is in. The clown mask oli Cementoka. Joo, sille ei mene kovin hyvin nyt. No nyt Neon. Nyt varmaan halunnut viimeksi olla Neon. Kuka sanoi, että sillä oli äsken ult? Toi Joru vissiin. No, niiden joru tuli meidän taakse. Asteen. Last player standing. Tuo joru vaan paska kaikki. Oh.
Hyvä Stunni lensi just oikeeseen kohtaan. Mutta Stunni hidastaa sitä asetta. Jep, mä en ymmärrä. Se hidastaa sitä sormea. Ja silloin kun se rekyli työntää se liipasimen takasulas. Se rekyli, joka on siinä liipasimen. Näissä ei ole full autoa näissä aseissa. Nää vaan vittu vetelee siinä sormella ihan vittu speedisti siihen liipasimella. Kunnon 700 RPM fingerin. Ok. Ai saatana, nyt se tappaa mut se Fame. Spike down B. Tää Jevaru on ihan vitu liian korkea toi juttu. Spawnista tulee ainakin joku. Mä ois pitänyt katsoa sen. Toi kaksi tarkoittaa. Kaksi HP. Varmaan. Kato meidän juttu on vaan, että joku toi chew-pasko on niiden päälle, tai sitten hävitään. No, ok. Ok, ok, me sitten kostan. Joru. Mä flashään. Uusi flashi. Mä oon saitil. Ehkä lähtee menee. Ei lähtenyt menee. Voi vittu. Se on sun pää heti pää. On se nyt sitten pää. Mitä vittu nyt on vielä kolme? Nyt oli kaksi. 30 seconds left. Mitä on restos, kun tulee? Remaining. Nice. Oh. Silmäpillu. Activating kill mode. That's a joke. Kill mode is default. Spikes here. Nyt mennään. Mennäänkö se mini kautta B? Aika vitu pieni choke. Chokerino. Palo niillä on rahaa, niillä on vitusti rahaa. Vitu molemmilla bolsun on vitusti rahaa. You want to play? Let's play. Okei, B saattaa olla vähän vaarallinen. Tässä on pommi. Mä lähden lurkkailemaan. Oho, tuli oppa sinne midiin. Mä takaa. Olis pitänyt heittää se seinä sinne. Mitä? Tuo. Oh. Joo, mun ei myös pian voittaa, tai jos mun ei myös pian tappaa se.
I'll return. So I saved the day. Don't make a big deal about it. Move in after I strike. Mä vaan mun vittu se sivuttaa, kun se vaan liikkuu. Mä missasin jokaisen vittu. Tapasin sen kerran ehkä. Mulla ei enää läsee tälle roundille. Paljon on rahaa. Niillä on vitusti rahaa. Miksi me mennään tonne B-mainin kautta? Miks musta tuntuu, että tää ei ois viikkoa? Ota tästä pommi, kun se on huono ase. No mä oisin voinut ulttaa. Siellä on toi perse chamberi ultillaan. Eiku siis opillaan. Vittu vitu nolo. Meillä oli vitu nolo. Meillä oli vitu nolo kohtaaminen Jorunkaa. Mä edes tappoin, se ei tappoinut myöskään mun. Remaining. Last player standing. Aha, teitti mun päin. Mistä se tuli? Longest. Sieltä pitkästä tällä kurkkaiseen. Me vaan pois. Eikö siellä ollut mitään muuta asetta kuin toi Guardian? Mä olin se pahin, koska mä katsoin, että se oli Phantom. No, ei se ollutkaan. Joo, tää kyllä tunnu sieltä, että me johdettais näin paljon. Ja nyt mä sanoin, että tää vaan riippuu siitä, miten toi, hyvin toi Jy käy meen. Jep. Onks sulla vielä se ulti? Oh. Joo, okei, okay, sit sä voit lähteä ulttaa. Nyt ei kyllä oo enää ehkä oppia, tai no ehkä on. Joo. Olisiko meidän tätä? Ei, long joutu. Mitä vittua? Se teleporttas. Joo, koska meillä ei chamberi. Ne ei kattomu sitä pitkään kohtaa sieltä. Vittu. Joi vittu, nyt se sit tuli. Sittenhän mennään. Midi. Last player standing. 30 seconds left. Miten mä osun noin huonosti ja se osuu vittu tuolla päähän? Osun sitä 4 kertaa. Ois pitänyt flashaa. Mä luulin, että se oli niinku siihen se kuulu puolella lähempää. Ok, nyt aika ostaa se shorti. Ja saadaan se. Koska ne pushaa nyt koko ajan tästä midistä, koska ne no, voittaa sillä taktiikalla. Who's next? Enemy spotted, A.
Loruus se ulti. Mä ultaan täällä koko ajan. Okei. Okay. Midissä on tyyppejä rulli. Takaakin tuli. No voi vittu. Last player standing. Se kattois tausta sieltä. Lähempää. Tai no ei sit ois ollu mitään. Teleportis meidän läpi. Fight till the end. No matter what. Mitä niillä on rahaa? Ihan vitusti. Toka vika roundi. Osto roundi. No yks flashi. Let's get this done. Flashbang! Ei varmaan kurkkaa enää. Hyvä. Voisi katsoa ylä ton paska, niin mä voin katsoa longin. Vittu, just katoin pois. Voi vittu. Ah, joku teleporttasi. Ahaa. Tää teleporttasi. Joo, se oli mun moka. Mä katsoin just pois päin. Jep, tää ei saa. Se reenais pistissä. Mulla ei mitään hajaa, mistä reenaa. Saatana tuli. Tuli sieltä ylhäältissä. Se teleporttasi, Joru. Mä katsoin just minimappi. Joo, se teleporttasi mun taakkeen vaan. Se teleporttaa sen vähän sivulle. Mulle tuli on huono. Mulla on vaan Spectre. Niin mä... No, tästä tulee ehkä 6-6. Riitsi voisi ulttaa ja katsoa ton midi. Tai ehkä joku tapoin ja aloittaa siltä taistelun. Tässä on pommi. Onko joku tulee tässä? Joku tuli vedestä. Aina tässä Pearlissä on yksi sake. Tässä on vissi jotain tosi hulluja sakevalleja tai jotain, kun kaikki pelaa tässä sakea. Niin tässä pelaa, tässä mappissa pelaa enemmän sakea kuin Chamberia. Ainakin tässä Andreitys, mitä mä oon nähnyt. Käsittämätön. Ah, miksi mä tulin tänne? Ei ketää. Last player standing. Vittu mä ehtin ihan. Ehkä tämän on kaikki saatu.
Voi vittu mikä kurkkaus, mulla oli flashitys. Ei, mulla on fragi. No. Come on! Get me in the line of fire! Kuinka monta flashia niillä on? Aika vitun monta. Kaks. Leclerc. Spike planted. Enemy kannattaa kuolla. Kuka ei tullut siihen? Vittu, mä osuin sen neoniin, mutta se ei kuollut. Aika tasana. Tää oli 6-2 yhdessä vaiheessa. Laita häkit päälle. Miks siiksi toi Fame? Joka veti ihan niinku hullui. Palli. Midis kuuluu ääni, varmaan menee B:lle. Lähti alle. Joo, meni linkin kautta alle. Linkissä on sit tyyppejä. Sake kans linkis tai saitil. Mistä saitil? One enemy remaining. Flash. Take this. Shutting them down. Grenade out. Flashbang. The hunt begins! Ne yrittää tulla tänne joka tapauksessa. Tää on se Reina vaan. Last player standing. Thirty seconds left. Spike planted. Mä ajattelin, että se, että se silmä, mutta sillä ei ollut silmää, se vaan voitti sut silleen niinku suoraan. Se oli mun ehkä huono. Mä en ruosteessa minä. Charlie Mike, let's move. Decoy. Time to jump.
Eikö sitä pis... Joo, plantable. Spike planted. I'll handle this. Kattokaa minimappia, kun se joudun menee. Many enemies B. Sitten. Oppi. 144, onko se vittu tosissas? Kannattaa päästä ruusuisen joruun, kun se ulti, missä on ohi. Joo, mä olin mennyt jo sit silleen, ennen kuin se... No sä et vähän niinku pysähtynyt, kun se oli sun takana se joru. Mä olis kannattanut pysähtyä ja päästä se ohi. Joo, mutta sä myös jatkoit liikkeelle mennä, kun se ulttas. Ja se on vähän, pitää pieni tauon päästä sinne. Mä vähän nähdään, mitä siellä on. Hit them fast, hit them hard. Niillä on sit oppi. Decoy. Cutting through. Yeah. I got enemies, B. Joo. Siinä kaikki B-llä. Joo, B-llä onkin vielä. Mä oon blindna. Ehkä se oli niin kaukana, et se ei blinda nyt kunnolla. Spike down B. Spike planted. Oi, mitään mahdollisuutta. Last player standing. Tuleeko se hakee mua? Joku täältä. Kuka ei tuu hakee mua? Ei vit! They think they're better than us. I can tell. Tässä on vitu pitkää tappoa. Ne ei vaan tuu tosta midistä, se vaan toimii, ne vaan niinku... Tulee. Tullut siinä viimekskään noin. Mitä? En tullut silloin viimekskään. Jep, en tuu kertaakaan tullut tää midistä. Shorti vaan. Miks mä fiidaan tota fitu famee? One enemy remaining. Spike down A. Kello 2 maarasalyy. Mä en tiedä, etteikö tulee tää. Näikö sen chamberin siis? Koska se oli... Okei. Okay. Mä näin sen mun mielestä. Okei, okay. Se tappuu midis. Sit on jo hetki. Teek mä näin sit väärin. Saa sanoa. 30 seconds left. Kaan tätä häissiä. Aaaaaa. Tää ei reagoi. Spike planted. Last player standing. Joo, se meni eteenpäin. Kun se planttas se. Se oli niin vähän aikaa, ettei se voinu edes feikkaa sitä. Out.
Siellä olisi joku kunnon se. Se otti mastille nappi. Olisiks mä ehtinyt? En mä tiedä. Siinä. Siinä. Remember, bullets hurt. Gun here. Hän voi ottaa. Mä asti opi. No onko? Ai että. Mä otan sit sen. Mulla ei ollu varaa se, tai siis Sebastian jälkeen kun mä heitin sen. Mennäänkö sut lappaa tänne, niillä on vituista rahaa, niillä varmaan on vieläkin oppi. Tai ulti. Oh, mä en jaksa katso tuokin mennä niin lappi. Let's play. No mitä vittuu, ei toi voi juosten asu omaa päähä. Okei, okay, what the fuck. Eikö ne aalle midis? Joo, the wall is midi. Spike planted. Sillä oli ulti. Sitten vähän tänne. Vittu, mun olisi pitänyt voittaa ton. Olisiko vaan luuttaa se saiti. No voitettiin. Tämä on eka puolustus. Heti kun me saatiin tappo. Tai heti kun mä sain tappo. Aika ostaa ase. Joo, ei me voida 13-7 hävittää, kun me hoittiin 6-2. Who's next? You will not kill my ally! No, ne on B-sit. Täällä portta sinnekin. Spike planted. Enemy suppressed. Voi hulttaa sen saitin. Asemissa. Vittu! Aina abilitee. Ai saatana. Anteeks vaan, mut eihän toi elokuva kyllä kauhean hyvä siedellisessä pelissä ole. Match point. Trust me, they'll know what hit them. The fuck? Chamber tuli takas eloa, voi vittu. Joo, se retsästi. Koska Bolshinovilla nyt 1-8. Tu Bolshinov. Bolshinov. Nyt se on fullaa. Spike planted.
Nice. Seuraava ehkä jossain meidän takana. Tuli spawnista. One enemy remaining. Ah, vittu, mun olisi pitänyt katsoa tää nurkka. Nyt mä en vaan ampunut. Mä rupesin vittu tää kikkailemaan vittu mun fragin kanssa. Aha. Joo, se oli mun mukaan. Mä yritin vittu heittää tää paskaa. Tuli mä näin se kulman nänänen. Le fuck. Fuckery now. Jep. Täällä mennä nukkumaan. Onko? Okay. Hyvää työtä.